Hyvää huomenta ja tervetuloa minun kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tää kanava on Easy Finnish. Ja tänään mä haluan loppukahvi. Okei, hei, pakko oli tulla hakemaan lisää kahvia. Mutta joo, takaisin videoon. No niin, hei, jos tykkäät näistä videoista, niin tykkää ja tilaa kanava ja tänään sä opit taas jotain uutta toivottavasti. No niin, takaisin videoon. Tänään mä haluan puhua vähän ja kertoa teille, miten te voitte kehittää teidän kielitaitoa. Opiskelette te sitten suomen kieltä, ranskan kieltä, englantia, ruotsin kieltä, mitä tahansa. Niin mä haluan puhua teille vähän, mitenkä te voitte kuuntelemalla oppia kieltä. Ja kuuntelemalla mä tarkoitan sitä, että me lähdetään erottelemaan kuuntelemisesta tiettyjä asioita. On 4 erilaista tapaa kuunnella. Ja tämä pohjautuu nyt minun hypoteeseihin, minun ajatuksiin, minun tapaan opiskella ja mitä minä olen itse kokenut ja huomannut. Mutta eli en ole tutkinut näitä asioita mutta 4 kuuntelemista tai tapaa kuunnella. Kun sä kuuntelet jotain, esimerkiksi mitä tahansa, niin sä voit ajatella, että kuunteleminen on aktiivista. Sinä kuuntelet minua nyt. Se on aktiivista. Tai passiivista. Eli joku on jossain, joku ääni, puhe, mitä tahansa, radio on päällä. Voit kuunnella podcastia, kun ajat töihin polkupyörällä, tai kuuntelet radiota autossa, tai kuuntelet jotain musiikkia, kun siivoat. Mutta et kuuntele aktiivisesti, et kuuntele tarkasti. Ja se on tavallaan passiivista kuuntelua. Sitten 3. on näiden 2 tavallaan hybridi. Eli hybridikuuntelemista. Tämä termi, se on minun päästä. Hybridikuuntelu kielen oppimisessa. Hybridikuunteleminen on sitä, että sinä tiedostat, että nytten sinä et kuuntele, mutta silti sinä ajattelet, että okei, mä haluan opiskella. Eli sä tiedostaen teet kuuntelemisesta passiivista, etkä sinä välitä siitä. Mutta kun on kyse hybridikuuntelemisesta, niin silloin tällöin moottori käynnistyy aivoissa. Aivot käynnistyvät ja sitten sinä alatkin kuuntelemaan taas. Mutta sä tiedät, että sinun olotila, sinä olet jossain menossa, sinulla ei ole aikaa aktiiviseen kuuntelemiseen. Eli olet niin sanotusti hybridikuuntelija. Eli opiskelet kieltä hybridikuuntelemalla. Eli aktiivinen ja passiivinen ovat tavallaan yhdessä ja toinen aina aktivoitui silloin tällöin. Okei. Sitten 4. tapa kuunnella on tietoinen tapa. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että sinä teet tavallaan myös kognitiivisia asioita. Eli kuuntelet ja katsot esimerkiksi kirjasta jonkun sanakirjasta, tai katsot kännykästä jonkun sanan. Tai sitten sinä kuuntelet ja luet samanaikaisesti. Eli tämä on tavallaan tiedostaen tehtyä
Eli teet älyllistä toimintoa samalla. Eli esimerkiksi jos minulla on kirja ja siinä on kappale. Siinä on kappale ja minä laitan CD:n tai kuuntelen kännykästä sen kappaleen ja seuraan sitä ja kuuntelen. Eli siinä myös yhdistyy vähän niin kuin lukeminenkin. Eli voit ajatella, että jos puhutaan kuuntelemisesta, että minä kuuntelen paljon, niin pitää osata laittaa nämä asiat, esimerkiksi nämä 4 asiaa, 4 tapaa kategorisoida ne erikseen. Minkälaista on kuunteleminen? Mitä se sinun kuunteleminen on? Haluan nyt neuvoa teitä siellä. Eli miten sinä voit tehdä kuuntelemisesta laadullista. Eli kuunteleminen on laadullista ja siten, että sinä omaksut ja opit asioita. Eli jos ajatellaan näistä 4, niin tämä 4. vaihtoehto, eli kuunteleminen on tiedostettua ja se on tavallaan kognitiivista kuuntelua. Eli sinä teet myös jotain älyllistä toimintaa siinä samalla. Sen hyväksi, että sinä opit jotain. Mutta sinä voit sanoa, että sä kuuntelet ranskan kieltä jotain musiikkia, niin silloin se ei välttämättä ole sitä, että sinä kuuntelet jotain ja sinä kirjoitat sanoja ylös tai niin päin pois. Vaan sä kuuntelet ja otat rennosti. Eli se on erilaista. Mutta sekin on tavallaan myös sitä, että sinä haluat kehittyä sinun kohdekielessäsi. Se voi olla ruotsi, ranska, suomi, englanti, mikä tahansa kieli. Okei, tehdään pieni yhteenveto tästä. Eli aiheena kuunteleminen, ja jos mietitään, että mitä minä olen puhunut nyt teille tässä, niin kuuntelemisesta, niin aktiivinen ja passiivinen kuuntelu. Aktiivisessa kuuntelussa sinä kuuntelet aktiivisesti, mitä siellä tapahtuu, mitä sanotaan. Aktiivinen kuuntelu on sitä, että sinä tiedät, mitä se kertoja puhuu ja mikä on se aihe. Passiivisessa kuuntelussa, kun sinä kuuntelet, niin siellä taustalla on jotain. Sinä et kuule kaikkea tiedostaen. Sitten 3. on se, että on hybridikuuntelua, eli sinä kuuntelet jotain, välillä sinä kuuntelet aktiivisesti, välillä sinä kuuntelet passiivisesti. Ja 4. on se, että sinä teet jotain tiedollista sen hyväksi, että sinä opit siitä kuuntelemisesta jotain. Esimerkiksi voit tehdä vaikka muistiinpanoja, mitä sinä kuulet. Jos et kuule kunnolla jotain, sä voit mennä kelata takaisin ja kuunnella uudestaan ja katsoa esimerkiksi sanakirjasta sanoja kännykästä. Eli on erilaisia tapoja siis kuunnella. Okei. Hei, tämmönen video. Toivottavasti opit jotain tästä. Kuunteleminen on todella hyvä asia. Se auttaa todella paljon. Ja. Jos sulla on jotain kysyttävää, niin laita kommentti, tykkää, tilaa kanava. Voit liittyä kanavalle. Voit lahjoittaa. Okei, mutta moi moi!